Dia-sarjassa on vähän enemmänkin kuin nuoruus, mutta voi olla, että me ei ehitä noin ensi kerran aiheita muut. Tässä alussa on pikkusen tämmöistä yleistä ja kyllä siitä Paavalin nuoruudestakin löytyy asiaa, kun lähdetään tarkastelemaan. Ja kyllähän se tuo kiihko nasaretilaisia vastaan kuuluu hänen nuoruuteensa, että se oli ennen kääntymystä tapahtunut asia. No niin, tässä nyt jos katsotaan tuota Paavalin merkitystä, kolmas osa Uudesta testamentista on Paavalin kirjoittamaa tai kertoo hänestä. Siis Paavalin kirjeitä on niin paljon siellä roomalaiskirjasta lähtien ja sitten myöskin apostolien teot, suurin piirtein puolet siitä kertoo Paavalin matkoista ja toiminnasta. Hän oli ennen kaikkea lähetyssaarnaaja. Joku on laskenutkin, että Paavalin matkojen pituus olisi 20 000 kilometriä. Hän kulki lähinnä kävelemällä ja laivalla. Apostolin kyydillä. Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen merkityksen selittäjä. Te huomaatte, kun luette Paavalin kirjat, että eihän paljon ollenkaan puhu Jeesuksen elämästä ja toiminnasta, mutta hän jatkuvasti puhuu Jeesuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta ja ennen muuta sen merkityksestä, mitä se merkitsee meille ja minkä vuoksi on näin tapahtunut. Ja tätä aihetta hän monelta kantilta ja puolelta käsittelee. Me voimme kysyä nyt sitten tämänkin kurssin puitteissa, mitä Raamattu kertoo Paavalista ja mitä me voimme oppia häneltä. Tämä on sikäli ajankohtainen aihe, että tämmöinen uuspakanus lisääntyy Suomessa ja muualla. Elikkä ihmiset vieraantuvat uskonnosta ja luterilaisesta kirkosta. Tavallaan lähentyy tämmöinen aika, joka oli silloin Paavalin aikana, että kristinusko oli hyvin pieni vähemmistö. Ja siellä oli hyvin paljon erilaisia muita filosofioita ja uskontoja. Tämmöinen ateismi ei ollut kovinkaan niin kuin yleistä silloin hänen aikanaan, jota nyt osittain on myöskin, mutta uskonnot olivat yleisiä ja niitä oli paljon. No niin, kuha tuosta puhuu, että mitä Paavali kertoo lapsuudesta, niin ei siellä paljon ole. Tässä taitaa olla ne Raamatun kohdat, mitä Paavali sanoo lapsuudestaan. Minut on 8. päivänä ympäri leikattu. Olen syntyperäinen israelilainen Benjaminin heimoa, hebrealainen hebrealaisista vanhemmista, Filippiläiskirjeessä. Ja tämä voisi, jos sitä tulkitaan, niin hän niin kuin haluaa siinä osoittaa, että hän on todellinen, hän on juutalainen syntyperältään ja puhuu hebrean kieltä ja hänellä on juutalainen kulttuuri hänen taustallaan. Tosin oli myöskin toista kulttuuria, mutta tämä oli se hänelle oma kulttuurinsa ja perheen kulttuuri. Toinen kohta apostolien teossa. Minä olen juutalainen, olen syntynyt Kilikian Tarsoksessa, mutta kasvanut tässä kaupungissa, Jerusalemissa. Hän esitteli itsensä. Hän oli siis Jeesusta nuorempi. En tiedä, ei tarkkaa tiedä näitä ihan vuoden tarkkuudella näitä ikiä eikä ajankohtia. Siellä on muutamia tuommoisia mainintoja Paavalin kirjasta, josta voidaan niin kuin vetää historiaan vuosilukuun semmoinen yhteneväisyysviiva. Ja niiden avulla on niin kuin aika tarkkaan kuitenkin
voitu ajoittaa nämä kirjeet ja tapahtumat. Hän ei todennäköisesti ollut nähnyt Jeesusta elämässään, koska hän ei koskaan mainitse semmoista asiaa. Varmaan jos olisi nähnyt, hän sen mainitsisi. Siis ei Jeesusta toiminnan aikana, mutta sitten hän oli nähnyt kyllä Jeesuksen, kun Jeesus oli hänelle ilmestynyt. Se Damaskon tiellä tapahtunut ilmestyminen ei ollut ainoa ilmestyminen. Hänellä oli muitakin tämmöisiä, jossa Jeesus hänelle ilmestyi ja antoi tehtävää tai ilmoituksia. No niin, Stefanuksen kivittämisen aikana apostolien tekojen teot nimittää häntä nuorukaisiksi. Kivittäjät laskivat vaatteensa Saul-nimisen nuorukaisen jalkojen juuri. Hän vartioi heidän Stefanuksen kivittäjien vaatteita. Juutalaisuudessa tuommoinen nuorukainen, se tulee tuolle välille 18-30-vuotias. No tästäkin voimme puhua Saul tai Saulus Tarsolainen. Mitä nimi kertoo? Ja sitten toinen nimi Paulus tai Paavali. Jotain kerrottavaa on. No niin, Saul. Kuningas Saul. Muistatte, vanhassa testamentissa oli tämmöinen henkilö. Päätänsä pitempi muita. Israelin ensimmäinen kuningas. Siis tämä Saul on tämä hebrealainen versio. Sitten kun puhutaan Sauluksesta, niin se on niin kuin roomalainen väännös tästä Saulun nimestä. No niin, mitä nimi Saul kertoo? Perheessä puhuttiin aramea eli hebreaa. Se on hebrealainen nimi. Ja sitten suku kuului Benjaminin heimoon. Niin oli myös Saul, kuningas Benjaminin heimosta. Ja Paavali sanoi ainakin kahdessa kohtaa, että hän on Benjaminin suvusta. Ja tuon Benjaminin suvun merkkihenkilö oli Israelin ensimmäinen kuningas, Saul. Ja sehän kertoo siitä, että Sauluksen perhe oli perinnetietoinen, se arvosti näitä juuriaan. Ja lapselle annettiin arvokas nimi. Yleensähän, tai hyvin monesti nimi on joltakin esi-isältä tai joltakin isältä, isoisältä, sukulaiselta. No se oli arvokkain nimi Benjaminin suvussa, heimossa tuo Saul, kuningas Saulin nimi. Vaikka tiedämme kyllä, että Saulin loppuhan oli onneton, hän sortui omaan miekkaansa ja muutenkin paha henki häntä vaivasi loppuaikoina. Ja hän vainosi Daavidia. No niin, siellä Jaakob, hän kun siunaa poikia, niin Benjamista hän sanoo näin, että Benjamin on raateleva susi. En tiedä, voiko siitä mitään johtopäätöksiä tehdä, mutta se kyllä passaa hyvin Paavalinkin elämään nuorena vihaisena miehenä, kun hän raateli kristittyjä. Sitten hän on Saulus Tarsolainen. Tässä nähdään tämä Rooman valtakunnan kartta Kristuksen aikaan. Laaja valtakunta saattoi olla suurimmillaan tähän aikaan, Kristuksen syntymäaikoihin. Tosin, mikäli mä oikein muistan, niin Brittein saaretkin on kuulunut Rooman valtakuntaan, että se saattoi vielä laajentua tuossa. Ja toisaalta niin
myöskin tuolla idässä, niin raja oli Intian rajoille saakka jossakin vaiheessa. Mutta tässä oli tämä Rooman valtakunta. Ja sitten Tarsos. En tiedä, näkyykö tätä nuolta tässä, millä mä osoitan tuon Tarsos tuossa Välimeren meren itäosassa. Näkyy, kyllä se näkyy. Joo. Eli tuolla Välimeren pohjukassa on tuo Tarsos nykyisen Turkin alueella. Ja siellähän oli syntynyt, siis juutalaisiahan oli siihen aikaan jo hajaantunut ympäri Rooman valtakuntaa. Niitä oli useamman kerran jo, niitä oli siirretty tuonne itään, mutta ne oli myöskin itse menneet. Kävivät kauppaa, muun muassa Roomassa oli paljon juutalaisia, Kreikassa ja vähässä Aasiassa. Siellähän oli synagogiakin, siellä sun täällä. Niitä oli sen verran paljon näissä paikoissa. Ja Saul oli yksi näitä ulkojuutalaisia, eli jotka asuvat tuon Palestiinan ulkopuolella. No niin, Välimeren pohjukossa Kilikian maakunnassa Tarsoksesta kerrotaan, että siellä oli hellenistinen kulttuuri, eli se tarkoittaa tämmöinen kreikkalaisperäinen kulttuuri. Ne on Aleksanteri Suuren aikana jo tuotu tämä kreikkalaisuus näihin paikkoihin. Siellä se on pysynyt, siellä puhuttiin kreikkaa. Se oli myöskin yliopistokaupunki ja stoalaisen filosofian kehto. Nämä näkyy jotenkin Paavalinkin toiminnassa nämä asiat. Voisi kysyä ihan tässä tämmöisen kysymyksen, mikä mulla täällä on. Mikä merkitys tällä oli Paavalille ja hänen tulevalle tehtävälleen apostolina? Että hän oli Tarsoksessa syntynyt ja kasvanut. No niin. Hei, mulla siellä on kans käsi ylhäällä. Oli hyvä, Heimo. Ateenan Areopaakin puheessa tulee varmasti hyvin esille tämä, että hän tuntee tätä kreikkalaisuutta, filosofiaa, runoutta ja niin edelleen. Aivan. Kyllä. Hän vain lainaa siellä kreikkalaista filosofia tai runoniekkaa, niin kuin vanhempi käännös sanoo. Se tosiaan tuo kielitaitohan, se oli kreikan kieli oli se tärkein. Sitä puhuttiin kaikkialla, jopa Roomassakin puhuttiin kreikan kieltä ja osattiin, ja myöskin Italiassa muualla. Ja se oli täysin Paavalilla hallinnassa. Ja tuosta stoalaisesta filosofiasta en hirveän paljon ole perehtynyt, mutta sen niin kuin moraaliltaan monet asiat on hyvin lähellä kristinuskon etiikkaa. Muun muassa keisarin Seneca oli tämmöinen stoalainen filosofi. Ja hän opetti keisari, hän oli keisari Neron opettaja. Ja hän opetti hänelle kohtuullisuutta ja oikeudenmukaisuutta. Viisas mies, mutta Nero, hullu Nero surmasi. Tämä ei luopui näistä opettajansa opetuksista. Valitsi erilaisen elämän tien. No niin, mennäpä, mitä mä oon itsekin kirjoittanut jotakin siitä. Paavali oli täysin kaksikielinen, maailman kansalainen, joka oli kotona missä tahansa Välimeren maissa. Kulttuuri ja kieli tuttuja, kommunikointi vaivatonta, tunsi myös aikansa uskonnollisen maailman. Eli tällä on varmasti ollut tämmönen hyvä tämmönen etu siinä lähetystyössä myöskin kun kohtasi erilaisia ihmisiä ja eri puolilta
Rooman valtakuntaa. Tässä on jotain vanhoja kuvia, mutta kuitenkin nykyisestä Tarsusta. Sitten miksi käytti kristityksi tultuaan roomalaista nimeä Paulus, eli Paavali? Sehän tulikin esille, että tämä tarkoittaa pieni, se on se yksi mahdollinen selitys. Siis tämä hengellinen merkitys, Paulus on pieni tai vähäinen. No, voi siinä olla muitakin merkityksiä. Tästä mä en ole kyllä niin kuin varma, mutta on tämmöisiä tänne merkin ylös kuitenkin. Apostolien teot. Se sanoo sanatarkasti näin, kun esitellään Paavali, että Saulus, joka myös Paulus. Näin ilmaistiin henkilön toinen kutsuma nimi tai perheen nimi. Ja apostolien teossa on myöskin toinen Paulus, käskynhaltija Sergius Paulus, jonka Paavali ja Barnabas tapaavat ensimmäisellä lähetysmatkalla. Paavalin alkuperäinen roomalaisessa yhteiskunnassa käytetty nimi mahdollisesti Saulus Paulus, ei sitä tiedä. Mutta tämmöinen yksi selitys, että Saulus on kreikan kielessä vähän huono nimi, kun se tarkoittaa kevytkenkäistä tai teeskentelijää. Sekin voi olla syy, miksi hän siitä nimestä luopui, en tiedä varmuudella. Mutta joka tapauksessa niin... Ari, vuoropyyntö siellä. Ari Joo. Pelkonen. Ole hyvä. Kiitos. Ihan kommenttina tästä nimiasiasta, niin tämä apostoli 13. Tämä on mielenkiintoinen siinäkin valossa, että kun tässä tosiaan ensimmäistä kertaa Luukas käyttää Saulista nimistä nimeä Paavali. Ja tämä liittyy juuri siihen, että he Kyproksessa kohtasivat tämän Sergius Pauluksen. Eli itselläni herää ainakin kysymys siitä, että oliko tämän käskynhaltija Sergius Pauluksen tapaamisella jonkinlaista mahdollista vaikutusta tähän Paavalin nimen käyttöönottoon. Kysymys, johon ei varmaan löydy vastausta, mutta tämmöinen, johon Raamatun tutkijatkin on kiinnittänyt huomiota. Hyvä kysymys. Mutta tosiaan tämä on totuus, että tuon käskynhaltijan tapaamisen jälkeen Luukas alkaa käyttää siinä apostolien teossa myöskin Sauluksesta nimeä Paavali, eli Paulus. Jotakin merkitystä sillä saattoi olla. Mennäänpä eteenpäin. Paavali oli Rooman kansalainen. Hän sanoo sen useamman kerran, että hän on Rooman kansalainen. Ja se on tosi harvinaista, juutalaista. Se voi selittyä sillä, että Paavalin isä tai, ja ilmeisesti joku hänen esi-isistään tai isä on ollut roomalaisen perheen orja. Jos se on vapautettu orja, niin hän saa kansalaisuusoikeuden, jos hän on niin kuin roomalaisen perheen orja. Automaattisesti hänen jälkeläisensä myöskin saavat kansalaisoikeuden. Se on yksinkertaisin selitys. Yksi mahdollisuus, että Paulus tällöin olisi isännän nimi alun perin, mutta tästäkään meillä ei ole mitään varmuutta. Mutta tämä Rooman valtakuntahan oli semmoinen, että siellä oli todella paljon orjia. Se oli niin luonnollista. Kolmas osa Rooman valtakunnan asukkaista oli orjia. Ja ne orjat kaivat sitä niin kuin oikein, tai nekin pitivät sitä niin luonnollisena asiana, että silloinkin kun oli suuri orjakapina, oliko niitä useampia, niin ne ei koskaan niin kuin ymmärtäneet sitä vaatia vapautusta orjuudesta, vaan ne kapinoi siitä, että saisivat paremmat olot. Mutta ei
vapautusta. Eli se oli niin luonnollinen osa tuota yhteiskuntaa siihen aikaan. No niin, Paavalin koulutuksesta, siitäkin me saamme jotain Raamatusta ja myöskin muusta sen ajan tietolähteistä. Käytännössä jokainen juutalaispoika oli luku- ja kirjoitustaitoinen. 5-vuotiaana alkoi kirjainten opettelu kotona. Vuosi pari sen jälkeen synagogakoulua. 13-vuotias juutalaispoika osasi ulkoa kansansa historian, psalmit ja suuren osan profeettojen kirjoituksia. Kyllä Jeesuskin oli todennäköisesti tämmöisessä synagogakoulussa ollut. No niin, tämä oli se alkeisopetus siihen aikaan juutalaisilla. Mutta sitten rappin koulutus Gamalielin koulussa oli noin 3-6 vuotta. Sehän vastaa semmoista, tai voisi ajatella, että se olisi semmoista yliopistotutkintoa nykyajassa. Hänestä piti tulla rappi. Ja on ajateltu, että Saulin päämäärä oli suuren neuvoston jäsenyys, joka vastaa kansanedustajaa tai kirkolliskokousedustajaa. Juutalaisillahan oli itsehallinto, josta suuri neuvosto päätti. Ja siellä käsiteltiin sekä maallisia että uskonnollisia kysymyksiä, maallisia kysymyksiä tosin rajoitti Rooman valtakunta tietyltä osin. Okei. No niin, mennäpä eteenpäin. Paavalin opetuksen perusta. No niin, tuli jo esille. Paavali osasi vastata kiistossa kreikkalaisten kanssa keskustelijoiden omilla aseilla. Kreikkalainen koulutus ja ajattelu ei ollut kuitenkaan Paavalin oman opetuksen kehto. Lopulta hän oli juutalainen, joka perusti opetuksensa Israelin pyhiin kirjoituksiin ja selitti Messian merkitystä niiden avulla, siis sitten toimintansa aikana. No niin, Paavali variseuksena. Hän kirjoittaa tämmöisiä huomioita siitä ajasta. Minun elämäni on alusta alkaen kaikkien juutalaisten tiedossa. He tietävät, miten minä nuoruusvuosinani olen elänyt kansani parissa Jerusalemissa. Sitten Gamalielin oppilaana minut on kasvatettu isiemme lain kaikkien vaatimusten mukaan. Edelleen he tuntevat minut jo entuudestaan ja voivat todistaa, jos vain haluavat, että olin variseus ja elin siis uskontomme ankarimman suunnan mukaan. Saul, joka oli syntynyt Tarsoksessa ja lapsuuden siellä asunut jossakin vaiheessa nuoruutta, sitten muutti Jerusalemiin opiskelemaan. Siellä hän sai sen koulutuksen Gamalielin jalkojen juuressa, niin kuin sanoikin, ja myöskin ne aatetoverit tietenkin samasta koulusta. Ja siitä ympäristöstä. Variseus. Mitä variseukset ovat? Jos Uudesta testamentista luemme variseuksista, Jeesus antaa erittäin paljon kritiikkiä variseuksista. Voi teitä, te variseukset ja kirjanoppineet, te ulkokullatut. Uusi testamentti antaa kyllä semmoisen kuvan monessa kohdassa, että ovat ulkokullattuja ja teeskentelijöitä. Mutta kyllä sieltä vähän myöskin jotkut variseukset saavat Jeesukselta semmoisen lausunnon, että et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. No se oli aikansa syvällinen hurskausliike, jota arvostettiin, kansa arvosti. Ja heillä oli suorastaan hallitseva asema uskonnollisissa käsityksissä,
Jeesuksen ajan yhteiskunnassa. Ja itse asiassa se juutalaisuus, joka jäi sen jälkeen, kun Jerusalem oli hävitetty vuonna 70, jolloin juutalaiset ajettiin pois omalta maaltaan. Uskontoa he harrastivat, se uskonto oli varisealaisuutta. Sinne ei paljon muita lahkoja jäänyt. He antoivat runsaasti ohjeita uskonnollisista toimituksista ja puhtaussäännöistä. Esimerkiksi tuo Markuksen kohta, että kädet pitää pestä aina ruokailtaessa ja muulonkin. Kuuluisimmat rappit, varisealaiset, Hillel, Shammai ja Gamaliel. Tämä Gamaliel, jonka koulussa Paavali oli kuuluisa, yksi niistä kuuluisimmista rapeista. Hänestä sanotaan näin, että hän on ensinnäkin suuren neuvoston jäsen. Siellä oli 71 jäsentä. Ja Gamalielin koulu oli verrattain suuri, noin 500 nuorta miestä oli kerralla hänen opetuksessaan. Ja rappin koulutus 3-6 vuotta vastasi suunnilleen meidän aikamme yliopistotutkintoa. Tällainen perimätieto on, että kun rappi Gamaliel vanhempi kuoli, lain kirkkaus, himmeni ja puhtaus sekä pidättyväisyys hävisivät. Eli juutalaiset arvosti tätä miestä hänen aikanaan ja hänen jälkeensä. No niin. Saulista olisi tullut rappi, oppilaita kokoava opettaja. Mutta se ei riittänyt hänelle. Hän halusi toimintaa, taistelua oikean uskon puolesta. Harhaopit pyrkivät turmelemaan isien uskon, ne piti repiä juurineen irti pyhästä maasta. Ja sitten hän törmää tähän nasaretilaiseen lahkoon. Se levisi nopeasti, Jerusalemissa ehkä 5000-6000 henkeä. Yhtä paljon kuin variseusten puolueessa. Ja apostolien teot sanoivat, että jopa pappeja oli mukana. Muutamia. Tämä oli se Saulin aikainen harhaoppi hänen mielestään, joka oli vaarallinen. Mitä Saul ajatteli Jeesuksesta ja hänen kuolemasta? Varmasti oli tietoinen asiasta, vaikka ei ehkä ollut todistanut tätä tapahtumaa, niin kuin alussa mainittiin. Mutta mitä hän ajatteli? Ristiin naulittu on Jumalan kiroama. Siis varsinaisesti Mooseksen laissa tarkoitettiin ehkä hirtettyjä, kun sanottiin, että siellä sanottiin, että kirottu on se, joka puussa riippuu. Mutta siihen sopii hyvin myöskin, ja näin juutalaiset ajattelin myöskin, että ristiin naulittu on tämmöinen Jumalan kiroama ihminen. Kirottu on se, joka puussa riippuu. Jeesus oli Jumalan pilkkaaja ja on ansainnut kuoleman Mooseksen lain mukaan, jos hän tekee itsensä Jumalan vertaiseksi. Ja näin hän oli kuultu, että Jeesus sanoi, tunnusti olevansa Jumalan poika. Ja näin ollen se oli Mooseksen lain mukaan ansainnut kuoleman. Eli tämä oli niin kuin ihan selvä asia Paavalille, että Jeesus oli Jumalan kiroama ja Jumalan pilkkaaja ja kuolema ansainnut.
kun hän Mooseksen lain mukaan tulkitsi tapahtumia. Entäpä sitten Saul ja kristityt? Näitä harhautuneita messiaskäsityksiä oli ollut ennenkin. Niitä oli myöskin niitä niin sanottuja messiaita oli aikaisemminkin tosiaan ilmestynyt ja niitä oli myöskin surmattu ja ne oli yleensä ne lahkot tyrehtyneet siihen. Nyt oli Jeesuskin saatu hengiltä, niin ajateltiin ehkä, että ei tässä nyt enää mitään hätää. Mutta kuitenkin tuo puhe ylösnousemuksesta ja sitten se, että tämä usko levisi niin nopeasti. Se aiheutti huolta variseuksissa ja suurin neuvoston jäsenissä. Ja sitten nämä eräät Jeesuksen kannattajat suhtautuvat vähätellen Mooseksen lakiin ja temppeliin. Näin apostolien teot kertoo muun muassa silloin, kun Stefanusta kuulusteltiin, hän tähän syytettiin, että hän niin kuin Mooseksen lakia ja temppeliä vastaan puhuu. Ja siinähän oli tietty perä, että kyllä Jeesukseltakin löytyi se kritiikki vääränlaiseen temppelin arvostukseen. Eikä ainoastaan Jeesukselta, mutta se löytyi jo profeetoilta, että ne, jotka elivät jumalattomasti, tulivat sitten Herran temppeliin ja sanovat näin, että tämä on Herran temppeli, tämä on Herran temppeli. Että ajattelivat, että se pyhittää heidän tekonsa ja sitten jatkoivat samanlaista elämää. Tästähän profeetta, muistaakseni Jeremia, puhuu. Ja Jeesuskin sanoi, että te olette, että minun isäni huone pitää kutsuttamaan rukoushuoneeksi, mutta te olette tehneet siitä rosvojen luolan. Ja Jeremiakin puhuu sitä rosvojen luolasta. Se ehkä on oikea tulkinta just se, että eihän rosvokaan niin. Sehän tekee niitä pahoja tekoja muualla, mutta sitten sillä on se luola on niin kuin turvapaikka sille. Että saattoi olla, että Jeesus tarkoitti sitä, että ne tulee turvaan, sen temppelin turviin sitten. Ja ajattelee, että se heidät pyhittää. Mutta myöskin Mooseksen laki löytyy monessa paikassa Jeesuksella kritiikkiä. Ainakin sen Mooseksen lain tulkintoihin, jotka elivät siellä variseuksissa ja niin monessa muussakin. Ja Jeesus antoi kyllä sitä oikeaa Mooseksen lain tulkintaa. Esimerkiksi vuorisaarnassa toi esille. Erityisesti tämmöinen hellenistikristityt, eli ne, jotka asuvat Israelin tai Palestina ulkopuolella, niin heillä oli vähän enemmän, he näkivät, että ei näihin voi turvata. He ymmärsivät, että Stefanus oli tämmöinen. Hänelläkin on muuten kreikkalainen nimi, Stefanus. Tuo OS, tuo pääte kertoo sen. Niin tämän ymmärsi ja voidaan vetää tämmöinen oppilinja, Jeesus, Stefanus, Paavali. Niillä oli samanlaisia ajatuksia Mooseksen laista ja temppelistä. Mitä varten ne oli olemassa ja miten niitä voitiin myöskin väärin käyttää. No niin, Saulille, yleensä se oli juutalaisille uskonnollisille ihmisille, niin kuin nämä oli niin tärkeitä, nämä temppeli ja Mooseksen laki. Tärkeimpiä asioita maailmassa. Stefanuksen kivittäminen johtui näistä
tai ainakin se syytökset, ja sitten kun hän sanoi, että hän näkee Jeesuksen seisovan Jumalan oikealla puolella. Se oli hirvittävää Jumalan pilkkaa näille suuren neuvoston jäsenille ja johti Stefanoksen kuolemaan. Paavali oli se, joka var tuolla puun alla vartioinut kivittäjien vaatteita. Tai sanotaan, että ne laskivat vaatteensa hänen jalkojensa juureen. Mitä se sitten merkitsee? Stefanoksen kasvot oikeudenkäynnissä olivat kuin enkelin kasvot, kertoo Luukas 25 vuotta myöhemmin. Kuka kertoi sen Luukkaalle, ellei paikalla ollut Saulus? Myöhemmin Saul antoi äänensä vangittujen kristittyjen kivittämisen puolesta. Tässä herää kysymys, että oliko Saul, jos ei vielä tuossa vaiheessa, mutta myöhemmin vielä suuren neuvoston jäsen, hän pystyi niin kuin päättämään elämästä, tai siitä, että surmataanko kristityt. Stefanuksen rukous, ei Herra, älä lue heille tätä syntiä. No niin, tuo se oli tietynlainen luottamustehtävä. Kun Saul sai valtakirjan, että hän sai vangita kristittyjä. Hän oli niin kuin sen kristittyjen vainoajien johtaja, voi näin sanoa. Hän veti sitä hommaa. Siis myöhemmin sitten. Kiivailija, hän itsekin sanoo. Monessa kohtaa. Menin juutalaisuudessa pitemmälle kuin useimmat ikätoverini ja kiivailin isiltä perittyjen opetusten puolesta. Lain noudattajana olin fariseus, intoni ja kiivauteni osoitin vainoamalla seurakuntaa. Lakiin perustuva vanhurskauteni oli moitteeton. Ja edelleen kiivaasti minä taistelin Jumalan puolesta, juuri niin kuin te kaikki tänään teette. No niin, tässäkin on yksi semmoinen erityinen sana, johon ehkä kannattaa pysähtyä. Raamatussa on muuallakin puhuttu kiivailijoista. Pinehas, Aaronin pojan poika. Eleatserin poika, papin Aaronin pojan poika, kiivaili Jumalansa puolesta surmaten epäjumalan palvelijat. Siellä oli muistaakseni siellä seurakunnan teltan tai majan lähellä, oliko moabilainen nainen ja israelilainen mies tekivät huorin, ja tämä Pinehas meni ja pisti keihällä läpi tämän parin. Ja sanotaan, että hän oli kiivas jumalallensa. Siinä voi olla Saulin yksi esikuva. Makkapealaiset taistelivat viimeiseen asti epäjumalan palvelusta vastaan. Kiivailijoita. Silloin oma sanakin, zelotit. Muistaakseni se on kreikka. Niitä oli kahdenlaisia ajanlaskun alussa. Poliittisia ja uskonnollisia kiivailijoita. Tosin nämä uskonto ja politiikka oli juutalaisilla aika lähellä toisiaan. Mutta kuitenkin voisi sanoa, että poliittiset kiivailijat, ne äärimmilleen oli niin sanottuja tikarimiehiä, jotka pitivät tikaria siellä hihassaan ja saattavat sitten jotakin vallanpitäjiä salamurhata, pistää tikarilla tungoksessa. Tai jotenkin muuten. Ja sitten oli uskonnollisia kiivailijoita, jos tämmöinen jako on nyt hyvä, mutta
Paavali oli tämmöinen uskonnon puolesta kiivailija, ei niinkään Israelin valtion, vaikka Israelin valtiota ei ollutkaan olemassa siihen, mutta kuitenkin. Olettehan kuulleet, kuinka minä aikoinani, kun elin juutalaisena, vainosin kiihkeästi Jumalan seurakuntaa ja yritin tuhota sen. Minä olin tälle tielle lähteneiden verivihollinen ja vainosin heitä, pidätin miehiä ja naisia ja toimitin heidät vankilaan. Ja edelleen Saul tahtoi tuhota seurakunnan, hän kulki talosta taloon, raastoi miehet ja naiset ulos ja toimitti heidät vankilaan. Ja edelleen tämän voi ylipappi ja koko vanhimpien neuvosto todistaa. Heiltä minä myös sain valtuudet Damaskoksen veljille osoitetut kirjeet, kun lähdin sinne vangitsemaan siellä olevia kristittyjä ja tuomaan heidät Jerusalemiin rangaistavaksi. Tämmöistä toimintaa Paavali siis harjoitti nuorena vihaisena miehenä, kiivailijana. Ja voisi sanoa, käyttää tämmöistä nimiä kuin inkvisiittori. Inkvisiittori, uskonnollinen kuulustelija. Se on raakaa toimintaa myöhemminkin ollut. Se oli katolisella kirkolla yksi tämmöinen järjestö ja toimintatapa, harhaoppisia kidutettiin kuulusteluissa. Paavali kertoo tästä toiminnasta. Minä kuljin synagogasta synagogaan ja vangitsin ja ruoskitin uskovia. Niin minä tein myös Jerusalemissa, hankin ylipapelta valtuudet ja toimitin vankilaan monia pyhiä. Ja kun tuli kyse heidän surmaamisestaan, äänestin sen puolesta. Kerran toisensa jälkeen minä synagogissa rankaisin heitä ja yritin pakottaa heidät herjaamaan Jeesusta. Ja ankarassa kiihkossani minä ulotin vainoretkeni oman maamme ulkopuolelle asti. No niin, siis kristittyjä, kun kuulusteltiin, heidän uskonsa kohdetta kyseltiin ja yksityiskohtia näkemyksistään myöskin. Saul sai siinä kuulla varmastikin lukemattomia kertoja Jeesuksen ylösnousemisesta. Hän näki kristittyjen rakkauden ja rohkeuden. Ne kertoivat uskonsa perustuksesta. Monet näistä ehkä Jerusalemissa asuvista kristityistä olivat nähneetkin Jeesuksen ylösnouseen. Hän ilmestyi yli 700 veljelle yhdellä kertaa, Paavali kertoo. Hän näki kristittyjen rakkauden ja rohkeuden. Jos syytetty halusi päästä rangaistuksesta, hänen piti pilkata Jeesusta. Ei muuta tarvinnut kuin herjata Jeesusta, pääsee vapaaksi. Tai eihän ne kristityt voineet sitä tehdä. Kuulustelujen päätteeksi Saul äänesti kuolemanrangaistuksen puolesta. Voisi kuvitella, että ehkä kaikkia ei surmattu. Hän puhuu ruoskimisesta myöskin. Mutta yleensä aina tämmöiset niin kuin sananpalvelijat tai johtajat, seurakunnan johtajat, tämmöiset on siinä vaarassa, että heidät surmataan. Periaatteessa vain roomalaisilla oli oikeus surmaamiseen. Siksihän Jeesuksenkin kuolemaan tuomitsemiseen tarvittiin Pilatus. Mutta kuitenkin Stefanuksen kivittäminen osoittaa sen, että ei kukaan sitä valvonut loppuun asti. Tässä tavallaan juutalaiset sitten nämä vainojat rikkovat yhteiskunnan määräyksiä.
keisarin määräyksiä. Minäkin elin ennen siinä luulossa, että minun tulee kaikin voimin taistella Jeesus Nasaretilaisen nimeä vastaan. No niin, nyt ollaan käsitelty sitä niin sanottua Paavalin nuoruutta. Voisi tässä vaiheessa niin kuin vähän keskustellakin tästä asiasta. Onko teillä herännyt jotain ajatuksia? Olkaapa hyvä ja pyytäkää puheenvuoroja. Minä voin täällä. Tietenkin, jos löytyykö jo mitään niin kuin taikka tuommoisia niin kuin yhtymäkohtia nykyaikaan, se on aina kiinnostavaa, mutta myöskin tämä Sauluksen historia on kiinnostavaa ja se ympäristö, missä hän eli. Jo, miten vaan? Esko, ole hyvä. Alasarja. Joo, kiitos. Semmoinen asia tuossa pyörinyt mielessä, kun olen Valtarin valtakunnan salaisuutta lukenut viime aikoina, niin siinä tämä roomalaisuus ei juutalaisten silmissä ole kovinkaan korkeassa kurssissa, että jotenkin en tiedä kuinka hyvä tietolähde se, mikä Valtari on näissä asioissa, mutta jos Paavali oli yhtä aikaa roomalainen ja yhtä aikaa juutalainen, niin oliko se vähän outoa tapaus siinä? Niin, kyllä se erikoinen tapaus oli, että hän oli Rooman kansalainen. Varmasti kuitenkin niin kuin tulikin esille tuolla, että hän ei se varsinainen tausta ja aate maailma oli siellä juutalaisuudessa. Että sikäli hän oli niin kuin tosiaan niin kuin arvostettu nuorena miehenä iästä huolimatta tuossa juutalaisessa yhteiskunnassa. Hän sai näitä luottamustehtäviä, ja että en usko, että sitä häntä silloin nuoruuden aikana tämän takia niin kuin mitenkään sorsittiin, mutta niin, en tiedä sitten. Toisaalta lähetysmatkojen aikana se oli monesti hyödyllinen asia, että hänellä oli Rooman kansalaisuus, kun hän liikkui siellä Pakanadeseassa. Ja Rooman kansalaisilla oli semmoisia oikeuksia, mitä muilla ei ollut. Esimerkiksi silloin, kun ne olivat vanginneet, missä se tapahtukaan, se Paavali ja Siilas vangittiin ja heitettiin, se oli Filippis. Ja sitten ne säikähtivät sitä, kun Paavali sanoi, että minä olen Rooman kansalainen. Ja ne olivat ruoskineet Rooman kansalaisen. Eli tämä Rooman kansalaisuus hyödyllinen asia, ainakin toiminnan aikana. En muista missä kohdassa, että sitä olisi niin kuin huonona asiana pidetty juutalaistenkaan kesken. En tiedä, muistaako joku muu. Niin, voisiko tuossa Stefanuksen kivittämistilanteessa siitä roomalaisuudesta olla jotakin hyötyä? Tähän oli niin tuomassa sitä legitimiteettiä sille kivittämiselle. Aivan. Niin just, joo. Tuo uusi ajatus. En osaa sanoa tuo. Ja mikä oli Paavalin Sauluksen rooli siinä? Oliko hän silloin jo niin kuin vetämässä tai johtaja jollakin lailla? Vai oliko hän tämmöinen oppipoika? Sitäkään ei oikein saa sanoa. Mutta tuota voisi miettiä, kyllä en tiedä selviääkö se mistä, että oliko hän niin kuin Rooman vallan edustajana siinä. Ei hänellä kuitenkaan semmoista virkaa ollut mitään, jolla Rooma olisi hänet valtuuttanut. Paavali
mies ja sitten oli nävöltään. Mulla on jostakin semmoinen ajatus, että se olisi ollut lyhyen läntä. En tiedä, onko sille mitään perusteita tälle ajatukselle. Joo. Kyllä sille on perusteita varmaan. Nimittäin Lutherkin oli sitä mieltä, että Paavali oli semmoinen niin kuin Philip Melanchtonin näköinen, vähän tämmöinen laiha pieni mies. Mutta en tiedä varmaan, mutta sitten toin yksi kohta, joka vähän voisi viitata siihen, kun Paavali ja Barnabas oli yhdessä lähetysmatkalla ja eräällä paikkakunnalla heitä luultiin jumaliksi. Zeus ja oliko se Hermes tuo? Paavali oli se Hermes ja Zeus oli sitten tuo Barnabas. Ja niillähän oli oma hahmo. Zeus oli tämmöinen iso partanaama, voimakas rakenteelta. Ja sitten tämä Hermes, joka oli sitten semmoinen pienempi mies, hahmo. Ja hän oli niin kuin Zeuksen sanan saattaja. Ilmeisesti Paavali oli niin kuin enemmän äänessä kuin tuo Barnabas. Niin ne luulivat, että Zeus ja Hermes ovat tulleet maan päälle. Että siitäkin voisi niin kuin jotain sitä ulkonäköä päätellä. Tietenkin nämä ei ole varmoja, vaan ne on tuommoisia jotakin päätelmiä vaan. Mutta tosiaan niin kyllä se kestävä oli, että hänellä oli ilmeisesti sairaus, mutta myöskin niin se sairaus ei estänyt hänen lähetysmatkojaan. No, vaativat todella kestävyyttä ne pitkät patikkamatkat, joita hän teki. Ja Luther tosiaan meinaa, että se oli tämmöinen kuivan puoleinen ihminen, taikka siis niin kuin kuivan näköinen, että ei ole ainakaan ylimääräistä rasvaa kovin paljon.